Tie mun sydämeen menee ehdottomasti vatsan kautta, ja ei pelkästään vatsan, vaan kahvin kautta. Ja mä oon tosi innoissani, koska mä sain just testiin tän Sipan uuden kookossiirapin. Mä haluan nyt testaa, että miten tää kookos toimii kahvissa, ja mä annan teille oikeesti mun rehellisen mielipiteen. Ei mitään bullshittia. Aloitetaan kauramaidolla. Sitten meidän espressosotti. Oi. Olisiko tossa teelusikallinen? I don't know. And mix. Ai. Siis tää on ihan sikana. Oh my god. Se mitä mä pelkäsin. Mä pelkäsin sitä, että tää on semmonen karvas. Koska kookos on välillä semmonen niinku tosi karvas. Ja mä en tykkää siitä yhtään. Mutta tää on siis makee. Niinku tietysti siirapilta voi eikä olettaa. Jotenkin ihan hullua, että tää on sokeriton. Toimii niinku todella hyvin kahvissa. Menee jatkoon.